Turussa vietetään aurinkoista perjantai-päivää ja sähköajoneuvojen kokoontumisajo on tällä hetkellä käynnissä täällä Turun Tuomiokirkko-torilla. 38 sähköajoneuvoa on saapunut poliisi saattuessa kello 10 Forum Marinumilta tänne takana näkyvälle alueelle. Ja tällä hetkellä kaikki ihmiset pääsevät tutustumaan sähköautoihin ja hybridiautoihin, koeajamaan, kokemaan, aistimaan ja näkemään, miltä se tulevaisuus oikein näyttää. Turun kaupunki on omalta osaltaan historiallisena kaupunkina halunnut olla mukana tekemässä tulevaisuutta, tekemässä uutta historiaa tuleville sukupolville. Ja siitä hyvänä esimerkkinä on tämän tilaisuuden järjestäminen täällä Turussa tänään yhdessä kaupungin yhteistyökumppaneina. Meidän pitää säätää nollapäästöisille autoille nollavero. Meillä on sinänsä aivan fiksusti suunniteltu autoilun verotusjärjestelmä nykyään. Auto- ja ajoneuvoverot on molemmat porrastettu auton päästötason mukaan, mutta epäloogisesti, kun päästöt autolla laskee nollaan, niin se vero ei laskekaan nollaan. Ja yksinkertaisin konsti on vetää auto- ja ajoneuvovero nollaan siinä tapauksessa, että myös auton päästöt on nolla. EU-tasolla pitäisi miettiä, että voitaisiinko me laskea myös sähköautojen arvonlisäveroa, joka on vielä autoveroa merkittävästi suurempi kustannustekijä. No kunnissa, täällä Turussa kaupungissa sähköautoja voidaan edistää monilla tavoilla. Voidaan taata sähköautoille vaikka ilmaista pysäköintiä. Kunnat voi omissa hankinnoissaan, kun ostaa autoja tai liikennepalveluita, suosia sähköautoja. Ja me Elinkeinoelämän keskusliitossa niin on myös vedetty linjaa, että autoilun verotuksessa täytyy päästöporrastusta viedä pidemmälle, eli kannatetaan tätä Oraksen mainitsemaa autoveron 0 CO2 porrastusta eteenpäin. Myöskin työsuhdeautojen verotuksessa olisi fiksu viedä verotusarvoa samalla tavalla CO2-porrasteiseksi, koska siellä usein on niitä etujoukkoja, jotka vois sen tehdä, sen hankinnan. Mutta huomioikaa myös, kun mietitte, että onko kallis tollainen sähköauto, niin se, että käyttökulut on sitten kyllä helposti 1/4 allekin siitä, mitä bensa-autolla tai dieselautolla, koska sähkö on kuitenkin tosi halpaa ja tehokasta. Turku on sitoutunut siihen, että yritetään saada enemmän sähköautoja julkiseen liikenteeseen, niin mä haluaisin haastaa kaikki Varsinais-Suomen kunnat ja varsinaissuomalaiset ihmiset siihen, että miettisivät sitä, että minkälaisella pelillä täällä meidän teillämme liikutaan. No me ollaan oltu onnellisia sähköauton omistajia jo 3 kuukauden ajan ja on kyllä ollut hyvät 3 kuukautta. No meidän syyt hankkia tämä sähköauto, niin varmaan valehtelisin, jos sanoisin, että yksi syy oli se, että uusi tekniikka tietysti aina kiinnostaa. Mutta kyllä siinä sitten se ajon taloudellisuus on yksi juttu ja sitten tietysti tämä päästöttömyys. Ja niin, ne olisi ehkä ne tärkeimmät syyt. Ladattavalla hybridillä pärjää missä päin tahansa Suomea ja pääosa pärjää täyssähköautollakin. Eli kansalaisten kannalta lainsäädäntö on olemassa, lataukselle on standardit, latausverkostot alkaa kattaa pikkuhiljaa Suomen. Nyt on se hetki, kun te voitte lähteä ostamaan sähköautoja.